Nyt olisi tarkoitus keskittyä enemmän sinne kasvatuksen ja koulutuksen tukitoimiin. Niin kuin sanoin tuossa ennen kahvitaukoa, että vähän ollaan aikataulusta jäljessä ja ajattelinkin, että muutamia asioita vielä kerron tästä pitkäaikaisista palveluista ja sitten me lähdetään ihan selkeästi sinne tuen tarpeeseen. Eli tämän väitöskirjan kanssa on jossakin siellä kiertämässä, eli jotakin kerron nyt vielä tästä. Tämä siis on kohdistunut opetus-, sosiaali- ja terveystoimeen kolmeen hallintokuntaan ja näiden alaisissa palveluissa oleviin perheisiin, joita ADHD nimittää. Ja siellä on sellaisia perheitä, jos on lapsella oireita tai diagnoosi, aikuisilla oireita tai diagnoosi, ja sitten sellaisia perheitä, joilla on sekä lapselle että aikuiselle oireita ja diagnoosi, ja sitten sellaisia perheitä, jotka on jossain vaiheessa siinä diagnosointiprosessissa, mutta heillä ei ole vielä diagnoosia, merkittävät oireet ja tuen tarpeet on, tai sitten sellaisia vähän iäkkäämpiä ihmisiä, jotka ovat näiden oireiden kanssa kymmeniä vuosia eläneet, mutta kokevat, että esimerkiksi 50-60-vuotiaana 60-vuotiaana ei enää halua diagnoosia eikä ikään kuin silloin mitään lisäarvoa heidän elämässään. Ja toisaalta sitten sellaisia perheitä, missä on hyvin pieniä lapsia, millä on tämän tyyppistä niin kuin problematiikkaa ja pohditaan, että voisiko olla näistä kyse, mutta lapsi on niin pieni, että häntä ei esimerkiksi voi vielä tutkia lääketieteellisesti niin kattavasti ja että voitaisiin määritellä mitään diagnoosia. ADHD on 5 vuotta on alaraja diagnoosille. Eli hyvin niin kuin monenkaltaisia perheitä, mutta se nimittää näitä, että kaikki tarvitsevat tukea, on diagnoosia tai ei, eli hyvin samankaltaisia oireita. Ja diagnostiikasta voitaisiin puhua paljonkin näistä palvelujärjestelmissä. Siinä on hyviä puolia, siinä on huonoja puolia. Osa perheistä kokee, että se diagnoosi on hyvä juttu, he odottaa sitä, he puhuu diagnoosin saamisesta. Osa perheistä kokee leimautuvansa sen diagnoosin kautta ja kaikkea siltä väliltä. Sitten voidaan kysyä, että mikä sen diagnoosin merkitys on tukitoimien saamisessa siihen perheeseen. Ja sekin on varmaan hyvin monenlainen. Joitakin se auttaa, joitakin ei auta. Ja ikään kuin diagnostiikalla tietenkin mietitään, mikä se lääketieteen merkitys on näissä meidän palvelujärjestelmässä. Ja onko sillä lääketieteellä ylivalta? Ja entäs sitten ne, kellä ei ole lääketieteellistä niin kuin diagnoosia tai ikään kuin on oirekuva, mutta ne eivät riitä diagnoosiin asti. On tuen tarvetta, mutta ei niin paljon, että lääketiede antaisi heille diagnoosin. Eli hyvin niin kuin monenlaista näkökulmaa, mutta sitä pidän tärkeänä, että se yksilön toimintakyky on tärkeämpää kuin mikään yksittäinen diagnoosi. Että se kertoo sen yksilön arjesta ja sen toimimisesta paljon enempää. Sitten voidaan vielä kysyä, että onko sillä diagnoosilla merkitystä varhaiskasvatuksessa ja peruskoulussa, ja ne, ketkä on tältä puolelta, niin tietenkin tietävät, että ei ole, koska meidän lainsäädäntö ei tunne koulupuolella eikä kasvatuksessa diagnoosia, niin siellä ikään kuin sillä ei ole mitään lisäarvoa näihin tukiasioihin, että jos puhutaan, että miten tukitoimia määritellään, niin sitä ei tarvita täällä. Tällä puolella vähän lyhyesti näytän diagnoosin merkityksestä mun tutkimuksen perheille. 88% koki, että diagnoosista on selkeää hyötyä ja nimenomaan, että se oma ymmärrys lisääntyy niistä oireista. Toisten ymmärrys lisääntyy ehkä. Siellä mainittiin esimerkiksi, että se mummo ja kummikin, mitkä on vähän epäily, että onko tämä kaikki kasvatuksesta johtuvaa, niin saa niin kuin lisää tietoa ja näin tästä asioista. Ja sitten toisaalta voi saada paremmin tukitoimia, kun on se diagnoosi. 5% koki selvästi niin kuin haitalliseksi sen diagnoosin ja olisivat toivoneet, että eivät olisi ikinä sitä lähteneet edes selvittämään tai kukaan ei olisi heille niin kuin asettanut mitään diagnoosia. Ja nimenomaan tämä leimaava merkitys, ja nyt kun puhutaan ADHD:stä, niin se on ehkä erilainen diagnoosi kuin joku muu. Eli täällä voi olla sellaisia negatiivisia kaikuja joidenkin henkilöiden osalta. Osa vastaajista nämä loput siis näytti, 93% tulee näistä, että on sekä hyötyä että haittaa, että vähän riippuu tilanteesta ja näin, kenen kanssa asioi, että kannattaako sitä diagnoosia mainita vai ei. Mutta sitten kun kysyin erikseen, että entäs sitten ne tukitoimet ja palvelut,
niin mitä merkitystä niillä oli siinä diagnoosilla, niin 51% sanoi, että ne tukitoimet jollain näistä kolmesta sektorista, opetus, terveys ja sosiaalitoimi, niin kasvoi. Ja sitten 49% sanoi, että ei tullut mitään tukea lisää. Eli tämä oli aika 50-50, että kuitenkin tyytyväisiä ollaan diagnoosiin paljon enemmän kuin siihen, että mikä merkitys sillä sitten on niihin palveluihin. Ja se tietenkin sitten määrittelee, että mitä palveluita me haetaan, että onko sellaisia palveluita, missä diagnoosilla ei oikeasti ole niin lakisääteistäkään merkitystä, niin silloin se ei avaa mitään lisää lainkaan niin kannalta. No sitten tässä on esimerkiksi terveystoimesta palveluita. Perheet kysyneet, mitä palveluita terveystoimen alaisia näillä 200 perheillä oli. Ja he nosti esille hyvin vahvasti, että sieltä saa lääkkeitä ADHD:hen. Lääkehoito 77%, 140 perhettä kuvas, että heillä on lääkehoito. Sitten kun puhuttiin kuntoutuksesta laajemmin, esimerkiksi terapian tarvetta, niin 19% keskusteluapua, tämä oli esimerkiksi sairaanhoitajan kanssa tai psykologin kanssa tai näin, niin vaan muutamia prosentteja, ja sitten siellä on yksi, jolla on muu, joka oli sitten, että hän tarvitsi sieltä päihdepuolelta selkeästi jotain muuta. Eli lääketieteen ylivalta, lääkkeiden ylivalta näkyy ADHD:ssa aika hyvin, ja tämähän herättää vähän väliä keskustelua, että mikä se lääkkeiden merkitys on, ja annetaanko me pienille lapsille jo lääkkeitä, ja halutaan ikään kuin normalistaa nämä lapset, jotka voi olla hyvinkin vilkkaita. Tämä tulos ei sinänsä mua yllättänyt, koska tästä on keskusteltu aika paljon tästä lääkkeistä. Mutta se mua yllätyi, että 31 perheellä, jolle oli annettu tämä lääkehoito, niin heillä ei ollut mitään hoitosuhdetta terveystoimeen. Ja kun puhutaan lääkkeistä, mitkä vaikuttaa keskushermostoon, kolmiolääkkeistä, hyvin vahvoista lääkkeistä, puhutaan lääkkeistä pienille lapsille, niin ehdottomasti jo lääketieteellisten hoitosuositusten mukaan sitä on seurattava. Nämä lääkkeet on painosidonnaisia, eli lapsen painohan kehittyy aika vahvastikin siinä jossain vaiheessa, niin se voi vaatia siis muutoksia. Toki voi olla sivuvaikutuksia lääkkeillä niin kuin kaikella muullakin ja näin edelleen. Eli siellä perheetkin kuvasivat semmoisia tilanteita, että annettiin lääkereseptiä, mutta kontrolliaikaa ei saanut. Eli he jäi täysin yksin sen reseptinsä kanssa. Taikka sitten, että lapsi sai tutkimukset ja lääkehoidon juuri siinä kohtaa, kun lastenpsykiatriasta siirryttiin nuorisopsykiatriaan. Ja sitten nuorisopsykiatria oli aivan ylityöllistetty, eli sinne ei enää päässyt. Eli jonot oli niin valtavan pitkät, että he oli ihan yksin nämä nuoret niiden lääkkeiden kanssa. Tai jotain muuta, että se on musta aika huolestuttavaa jo lääketieteelliseltä näkökulmalta, että oikeasti meillä jopa 140, niin 31, eli huomattava määrä, niin heillä ei ole kontaktia hoitavaan lääkäriin, ja kukaan ei seuraa, mitä sivuvaikutuksia tulee. Eli käypähoitosuositushan on moniin sairauksiin tehty, ja ADHD on yksi niistä, ja tämä ei ihan mennyt kyllä sen mukaan, kun käypähoitosuositus sanoo, että jo toi, että pelkkä lääkitys, niin se ei ole riittävää monellekaan. Eli moni perhe toivoi sen lääkityksen rinnalle jotain muutakin tukea. Et ei ainoastaan, että joka aamu otat sen pillerin, niin se on sillä hyvä, koska sillä se arki ei monesti niinku helpotu pelkästään. Et siinä tarvitaan monenlaisia muita juttuja. No tässä on vielä sitten tuo ADHD-vaikutus elämänkaareen, niin kun näette palvelujen merkityksen kannalta. Tästä monet tutkijat on samaa mieltä, ollaan sitten lääketieteelliseltä, yhteiskuntatieteelliseltä tai kasvatustieteelliseltä puolelta. Ja se aiheuttaa monenlaisia niin kun tuen tarpeita. Todella niin kun tämmöisiä negatiiviskaikuisia sanojahan täällä on. Ja se kysymys kuuluukin, että missä kohtaa me voidaan pysäyttää tämä negatiivinen kehityskulku, mikä vaan niin kun vyyhtiytyy ja vaikeutuu, kun lähdetään tuonne nuoruuteen ja aikuisuuteen saakka. Eli ei ihan turhaan siellä lakitasolla puhuta varhaisesta puuttumisesta. Että kyllä meidän oikeasti pitäisi päästä niin kuin puuttumaan näihin asioihin ja tarjoamaan niitä pitkäaikaisia palveluita ja tukitoimia sinne henkilölle ja sitten laajemmin sinne perheeseen. Sitten mä oon vielä kirjoittanut tuonne, että missä ne vahvuudet nyt olikaan, koska niitä vahvuuksia pitäisi korostaa. Ja tässä on pelkästään tämmöisiä niin kuin oirekuvaa ja niin kuin negatiivisia vaikutuksia siihen, eli että me saataisiin tähän rinnalle sitä puolta. Sitten vielä moniammatillisesta yhteistyöstä.
mun tutkimuksessa joka viidennen perheen mukaan toimii hyvin, eli eri ammattilaiset pelaa yhteen, ollaan samoissa palavereissa, tieto kulkee ja kaikki yhteistyö toimii. Sitten toisen viidenneksen mukaan toimii osittain, eli kun mulla oli kolme hallintokuntaa, niin kaksi toimii hyvin. Ja se kolmas, mikä ei toimi, niin se oli yleensä aina sosiaalitoimi. Eli mainittiin, että he ei tee yhteistyötä opetustoimen kanssa eikä terveystoimen kanssa, ja he ei ehdi näihin samoihin palavereihin, ja he mielellään haluaa tulla kaksi henkilöä sosiaalitoimen kanssa esimerkiksi sen asiakkaan kotiin. He ei halua tulla kouluun tai jonnekin, missä ne muut hallintokunnat mielellään kohtaisi. Eli tällaisia ongelmia kuvattiin siellä, ja myöskin, että sosiaalitoimi on tosi ruuhkautunut, niin ne ajat ei ehkä aina sitten sovi. Sitten 61,5% näistä perheistä sanoi, että moniammatillinen yhteistyö ei toimi. Tämä on aika huolestuttavaa mun mielestä. Eri sektoreiden yhteistyöstä ei juuri mairittelevaa sanomista. Tieto ei kulje ja kaikki on vaikeaa. Että he koki, että tarvittaisiin enemmän tätä moniammatillista yhteistyötä. Ja miksi se sitten ontuu? Erilaiset lainsäädännöt ja käytänteet jokaisessa hallintokunnissa, opetus-, terveys- ja sosiaalitoimessa, resurssien vähäisyys, työntekijöiden vaihtuvuus, selvitystyö todella aloitetaan alusta hyvin monessa tapauksessa, osa työntekijästä epäpäteviä, eivät hallitse lainsäädännön velvoitteita, ja sitten on paljon alueellisia eroja. Eri kunnilla on erilainen tapa tehdä näitä asioita, ja joissakin on erittäin hyviä työryhmiä NEPSY-puolelta esimerkiksi, missä on hyvin tiivis työ ja koko perhe huomioidaan moniammatillisesti, ja toki sieltä tulee positiivista palautetta perheiltä. Mutta sitten meillä on kuntia, missä kaikki toimii ihan omanaan, ja se yhteistyö ei päästä saman pöydän ääreen, ja ne paperit ei siirry hallinnon alalta toiselle, vaikka perhe niin toivii. Eli se tuki on hyvin pirstaleista ja byrokraattista, ja selvitellään moneen kertaan näitä asioita. Nyt sieltä tulee sit paljon sitä negatiivista palautetta. Eli meillä on hyviä kokeiluja käynnissä, ja joissakin se on vakiintunut se toimintamalli. Esimerkiksi Tampereen seudulta on itse kuullut tosi hyviä juttuja NEPSY-puolelta, eli monet asiakkaat kiittelee, että täällä eri tavalla toimitaan kuin muualla. Ja siitä tulee hyvää palautetta, mutta sitten ei tarvitse mennä kuin ihan jonnekin muutaman 10 kilometrin päähän, niin se asia voi olla aivan toisin. Ja sitten vielä palveluiden merkityksestä asiakkaille. Tutkin syrjäytymistä mun tutkimuksessa ja kysyin, mulla oli tietyt kriteerit syrjäytymiselle, eli siellä piti olla koulut jäänyt kesken, työpaikka saamatta, merkittäviä neuropsykiatrisia oireita, taloudellisia asioita, sosiaalisten suhteiden vaikeuksia, hyvin monenlaisia asioita, niin mun tutkimuksessa joka kolmannes perheessä oli jo syrjäytynyt ADHD-oireinen henkilö, ja tämä on kyllä aivan liian paljon, että meidän täytyy päästä tähän puuttumaan. Eli 60 perheessä yhteensä, eli jo syrjäytynyt oli 35 perheessä, nämä on toki aikuisia lapset, ei vielä ole syrjäytyneitä. Ja sitten siinä prosessissa jossain kohtaa menossa mulla oli semmoinen teoreettinen viitekehys, että miten mä sitä prosessia määrittelin, niin 25%, eli heidät voitaisiin vielä pysäyttää ja saada paremmalle tolalle, mutta nyt näytti siltä, että menee aika huonosti. Ja tietenkin hyvä uutinen on se, että 114 perheessä ei ole, että vielä kun saataisiin nämä muut sinne samaan joukkoon. Verorahoista 60 miljoonaa vähintään satsataan nyt näihin 60 perheeseen esimerkiksi mun tutkimuksesta, että saataisiin ne jaloilleen takaisin. Tässä on pari sitaattia mun tutkimuksesta. Henkilö kertoo itsestään. Yhteiskunnan pyörästä olen pudonnut jo vuosia sitten. Olen velkaantunut. Minulla on suuria ongelmia esim. Vuokranmaksussa. JNE. En usko olevani ikinä työkykyinen, enkä ole saanut mitään tukea asioihini. Ja sitten tämmöinen iäkkäämpi ihminen kertoo aikuisista lapsistaan. Katsoisin vanhimman ja toiseksi nuorimman lapsen jo tällä hetkellä syrjäytyneiksi. Vanhin ei ole koskaan pystynyt hankkimaan itselleen ammattia ja on minimieläkkeellä, millä tulee kituuttamaan loppuelämänsä. Toiseksi nuorin ei saa mistään mitään, koska ei ole toisen asteen koulutusta ja sairauspäivärahat on käytetty loppuun. Hän on täysin turhautunut eikä jaksa enää edes yrittää. Tällä hetkellä yritämme pitää hänet hengissä. Ja tämä on omalta äidiltä aika, voitte kuvitella, mitä fiiliksiä äidillä on aikuisesta
lapsestaan, että asiat ovat mennyt näin. Eli tässä näkyy nyt hyvin se turhautuminen ja se psyykkinen merkitys sille. Eli vaikka niin kuin menee niin kuin käytännössä monet asiat on hankalaa, ei ole koulutusta ja näin, töitä ei ole, mutta sitten, että jos ihmisen psyyke on rikki, niin sitä on paljon vaikeampi korjata sitä koko tilannetta. Että kun se ihminen ei enää usko edes itseensä, että se pääsisi pois siltä syrjäytymisen kehältä. Mitä sitten oli aiheuttanut sen syrjäytymisen? Vuosikymmeniä kestänyt itsetunnon heikkous ja sitten semmoinen negatiivinen kehityskulku, että ikään kuin tuossa, kun mulla oli toi elämänkaarinäkökulma, niin asiat vaan meni hankalampaan suuntaan, tuli isompia ongelmia ja sitten olisi ollut niin kuin suurempaa palvelun tarvetta ja sitä ei siinä kohtaa ollut. Osa ihmisistä ei osannut myöskään hakea niitä palveluita. Sitten nämä ADHD-oireiden tunnistamattomuus, eli mitä se tarkoittaa käytännössä, jos mä oon tarkkaamaton, mulla on toiminnanohjauksen ongelmia, mä oon hyvin impulsiivinen tai näin edelleen. Siellä voi olla myös oppimisvaikeuksia lisänä, sosiaalisten suhteiden ongelmia ja kaikkea tällaista. Monialaisten tukitoimien vähäisyys tai puute, ammatillisen yhteistyön vähäisyys, vääränlaisen tuen tarjoaminen, eli heiltä ei itseltä kysytty, että mitä tarvit, annettiin väärää tukea. Ammattilaisen mielestä se taattu olla ihan ok, mutta sitten asiakkaan mielestä ei, se ei vienyt eteenpäin. Kokonaisvaltaisen tuen koordinoimattomuus, eli ikään kuin kukaan ei meidän yhteiskunnassa pidä niitä punaisia lankoja käsissään, että mitä tuolla hallintokunnassa tehdään, mitä tuolla, entä onko joku osa-alue sen henkilöelämästä, mitä kukaan ei ole vielä kartoittanut, eli pitäisi niin kuin koota hyvin laajasti se paketti. Ja nämä henkilöt ei monesti itse sitä pysty tekemään, vaikka on aikuisia, eli jonkun pitäisi hallita näitä koko elämän alueella näitä tuen tarpeita. Ja sitten se toimintakyvyn rajoitusten tunnistamattomuus, että oikeasti sillä on merkitystä sille arkeen. Ja voi sanoa, että lähes kaikilla niillä henkilöillä, mitkä oli syrjäytynyt tai menossa sitä kohti, niin oli niin kuin lähes nämä kaikki kohdat niin kuin täsmäs. Et siellä on niin kuin isoja ongelmia, mitä ei ihan helpolla ratkota. Ja silloin se henkilö ei niin kuin jaksa edes uskoa, että asiat vois mennä parempaan suuntaan, eikä halua eikä pysty hakemaan enää itselleen apua. Ja hintalappu toki on aika suuri. Korjaavat toimet on aina kalliimpia kuin ennaltaehkäisevät toimet. Mä oon puhunut, että ensin me hukataan esimerkiksi meidän nuoret, jotka tarvii tukea, ja sitten me etsitään ne. Etsivä nuorisotyö on hieno juttu, sitä en ollenkaan kritisoi, mutta mun mielestä meillä ei ole varaa hukata yhtään meidän nuoria siinä perusasteen ja toisen asteen välissä. Meidän pitää saada pidettyä ne mukana, saada niille koulutus, saada niille niin kuin oikeanlaisia palveluja. Monesti siellä on mielenterveyden palveluja, ihan niitä arjen tukitoimia ja muita. Eli se, että me ensin hukataan heidät, niin tämä rikkoo hyvin paljon heidän psyykettä. Ja sitten lähdetään etsimään uudelleen. Ja nimenomaan tämä palvelujen ja tukitoimien hitaus tai puute, niin he kokee, että se on vaikuttanut tähän syrjäytymiseen. Ja sitten perheet koki, ettei sitä ADHDta ole huomioitu meidän palvelujärjestelmissä tarpeeksi vahvasti. Ja sitten sitä kokemusta siitä tuen tarpeesta ei olla otettu tosissaan. Eli tässä on niinku todella monta näkökulmaa, mitkä on aiheuttanut sen syrjäytymisen sitten. Ja monesti siihen menee niinku pitkiä aikoja. Et mäkin haastattelin 40-50 ihmisiä, mitkä kertoo, että kaikki on mennyt niinku 20 tai 30 vuotta pieleen. Ja he olivat hyvin rikkinäisiä aikuisia tällä hetkellä. Että saattavat olla niinku täysin kouluttamattomia ja ei ole työuraa. Hirveän isoja taloudellisia ongelmia ja sitten se itsetunto on aivan nollissa, että he kokee, että heistä ei ole enää niin kuin työntekijöiksi ja sitten eivät löydä sitä paikkaa tästä yhteiskunnasta. Ja hyvin semmoisia niin kuin väärin ymmärretyn, niin kuin kokevat, että ovat väärin ymmärrettyjä. No, nyt vielä keskustellaan tämä, mitä ajatuksia tämä syrjäytyminen herättää sinussa ammattilaisena ja voisitko tehdä itse tälle asialle, mitä voisit tehdä nyt oman pienen panostuksen siihen, mitä teetkin, ettei jatkossa tule tällaisia määriä syrjäytyneitä. Keskustellaan hetki. No niin, vilkasta keskustelua. Otetaanpa jotain ajatuksia, mitä tämä herättää teissä. Kuka haluaa sanoa? Täältä tulee mikkiä, niin kuulee tuonne videollekin. Mitä ajatuksia syrjäytyminen herättää ja mitä voisit itse tehdä asian eteen, ettei näin kävisi? Kuka haluaa sanoa jotain? Niin, on pitänyt itse jaksaa, siis mä oon ollut yli 30 vuotta, niin mä oon siis 99 vuodessa sitten tehnyt monialaista yhteistyötä ja on aina niin kuin uudestaan niin kuin Feeniks noussut sieltä tuhkasta ja aloittanut tämän saman
tiedottamisen ja tiedon keruun ja mielipiteen ja kokemuksen kertomisen sinne muille näissä johtoryhmissä ja missä mä oon päässyt olemaan ja monialaisissa foorumeissa, niin mä oon, mä oon jaksanut toistaa itseäni aina. Ja musta tuntuu, että siellä turhautuu, kyynistyy, mutta sitten aina jostain kummasta löytää sen niin kuin jaksamisen, koska meidän pitää nuorisotyössä jaksaa tehdä hyvin pienillä ilonaiheilla tätä työtämme ja tajuta se, että pienilläkin asioilla on merkitystä ja vanhempiin kanssa, kun ollaan yhteistyössä, niin sieltä löytyy paljon positiivisia kokemuksia. Et siinä joutuu niin kuin psyykkaamaan porukkaa ja itseään, että miten me jaksetaan, kun me tiedetään, että ne pitäisi jo siellä neuvolassa niin kuin saada hanskaan ja hoksata ja tuen piiriin, että me ei hukattaisi niitä. Että me nähdään tämä kokonaisuus siinä nuorisotyössä tosi hyvin. Mutta se, että nyt tuntuu, kun tulossa maakuntahallinto, sote-uudistus ja nämä, niin nyt järjestetään näitä juttuja, niin nyt kähtää ehkä asteen eteenpäin tämä ymmärrys siitä, että miten monialaisuutta tehdään. Sitäkin pitäisi johtaa sitä monialaista yhteistyötä. Se on johtamisen kysymys myöskin. Ja sitten se resurssipolitiikka, se mihin sitä resurssia laitetaan, niin sehän se ykkösjuttu on myöskin. Ja kyllä Valkeakoskellakin on vähän niin kuin nyt edetty näissä asioissa mun mielestä niin hyvään suuntaan. Mutta tosi pitkän linjan ja pitkäjänteistä työtä on saanut tehdä ja välillä on ihan väsynyt, ettei jaksaisi enää sanoa ja tuntee itsensä inhottavaksi, kun aina toistaa itseään. Mutta meidän pitää siellä, missä me voidaan vaikuttaa, tuoda sitä tietoa, kertoa kuulumiset sieltä, mitä me nähdään meidän näköalapaikalta. Ja monialaisissa työryhmissähän me kootaan sitä tietoa asiantuntijoilta. Pitää katsella tutkimustuloksia ja sitten tilastoja, mittareita ja sitten sitä asiantuntijuutta. Niitä pitää yhdistää ja sitten tehdä järkeviä päätöksiä ja päätöksentekijöitä pitää kouluttaa. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Oliko muita ajatuksia? Kiteytetty hyvin selkeästi. Joo, se näkyy. Ammattitaito näkyy. Kyllä. Ja kyllähän niille, joo, sano vaan, joo, saatko vietyä sitä mikkiä, joo. No hei, sanon tämmöisellä niin kuin maalaisjärjellä ajateltuna ihan tämmöisen ajatuksen, että se lähtee meistä jokaisesta, tämä syrjäytyminen, että meidän lähimmäisistä, kuinka me heitä kohdellaan, jos me nähdään heitä töissä, työelämässä tai yksityiselämässä, että kohdataan se lähimmäinen, kunnioitetaan eikä syrjitä, niin se lähtee meistä jokaisesta ja meidän kodeista ja työyhteisöstä. Semmoinen tuli tämmöinen niin kuin mieleen ensimmäisenä. Se on meidän jokaisen asia. Joo, siellä taempana. Kysyisin, että kuinka paljon päihteiden käyttö rajaa tuen tarvetta näille ADHD-oireisille. Päihteiden käyttö rajaa tuen tarvetta. Niin. Tarkoitatko niin, että kun he käyttävät päihteitä, niin... Niin, saavatko palveluita he silti? Palveluita. Niin. No esimerkiksi jos mietitään, että lähdetään tutkimaan, mikä on, onko ADHD vai joku muu, niin vaaditaan nuorilta vähintään kuukauden päihteettömyyttä, aikuisilta 3 kuukauden päihteettömyyttä, ja sehän on joillekin liikaa, että kun he on siinä päihdekierteessä, he tarvitsisivat hyvin vahvan niin kuin irtautumisen ensin siitä, eli kaikki ei saa terveydenhuollon puolelta niin kuin sitä apua siksi, koska he on päihdekierteessä. Ja sitten nämä henkilöt taas itse kertoo, että he itse lääkitsevät itseään näillä päihteillä, koska heillä ei ole asianmukaista hoitoa siihen, eli ikään kuin ne päihteet tekevät kuulemma samankaltaisen tilanne, rauhoittaa näitä henkilöitä ja näin, että on sillä merkitystä ihan selkeästi. Kaikkihan toki eivät ole päihteiden käyttäjiä, mutta ne jotka olivat, niin kertoivat mulle tämän tyyppisiä asioita. No, itse asiassa mä voisin kertoa yhden konkreettisen esimerkin tuosta justiin päihteiden käytön ongelmasta, että yhden tuttava perheen lapsi, nykyään jo 30, mutta silloin just kun oli se tilanne, että oli Asperger ensisijaisena diagnoosina ja koulukiusaamiset sun muut kaikki takana, niin sitten päätyi pikkuhiljaa päihteiden käyttäjäksi, niin lensi ulos sitten kaikista tukitoimista. Ja juurikin toimintaeriä sanoi, niin vaaditaan 3 kuukauden päihteettömyyttä, niin se on aika pitkä ja rankka ja raskas tie ja rahaa palaa yhteiskunnalta. Kyllä. Joo.
mutta varmasti herättää monenlaisia ajatuksia. Ja tosiaan päättäjille yritetään kyllä viedä tätä sanomaa, että itse kun 2016 tosiaan väittelin, niin sitten seuraavana syksynä lapsiasianvaltuutettu Tuomas Kurttila otti yhteyttä ja pyysi Säätytalolle kertomaan tästä tutkimuksesta. Ja hän haluaa nimenomaan, että varhaiskasvatuksessa ruvetaan puuttumaan näihin asioihin, että pitkäjänteistä työtä näiden asioiden eteen tehtäisiin. Että kyllä tässä nyt kun kovasti yritetään sinnekin viedä tätä viestiä, mutta sitten siellä on näitä poliittisia päätöksiä ja taloudellisia päätöksiä, resurssikysymyksiä, monenlaisia asioita, että ehkä meillä on semmoinen yhteinen tahtotila auttaa näitä. Ja nytkin syrjäytymisen vastaiseen työhön on varattu 10 miljoonia rahaa taas, mutta mitä se sitten konkretiassa tarkoittaa ja missä kohtaa sitä työtä ruvetaan tekemään ja millä resursseilla, niin se on toinen kysymys. Joo. No joo, mä sain nyt kuitenkin mikrofonin tästä käteen. Eli tavallaan mä oon miettinyt tosi paljon niin kuin tämmöisen, mulla on itsellä lukioikäinen, tai siis lukiosta viime keväänä valmistunut lapsia, ja hän ei saanut jatko-opiskelupaikkaa, ja kuitenkin ihan niin kuin, kaikki kuitenkin asiat on kunnossa, ja kuinka vaikeaa on niin kuin, tavallaan yhteiskunnassa hoitaa asioita, vaikka et, niin kuin joku, niin kuin mullekin esimerkiksi, hän on tarvinnut niin kuin tosi paljon niin kuin apua siinä, että hän osaa kaikki oikeat niin kuin tuet ja kaikki tämmöiset, mikä hän nyt sitten, että mitä hän on tämän vuoden tehnyt. Että tavallaan se sitten niin kuin miettii sitä, että jos niin kuin perheessä esimerkiksi ei ole sitä kapasiteettia tavallaan viedä niitä asioita niin kuin eteenpäin, niin silloin kyllä putoaa. Että mä niin kuin jotenkin itsellekin on niin kuin avautunut se, että kuinka paljon, että kuinka helppo on tavallaan kadota niin kuin yhteiskunnasta, että jos ei ole sitä kykyä ja resurssia, tukiverkkoa tai niitä kanavia niin kuin viedä niitä asioita eteenpäin, niin tosi nopsasti kyllä voi olla hukassa. Mm. Kyllä, valitettavasti. Joo. Sehän siinä just on niin väärin, että ne perheet, jotka osaa hakea tukia ja sitten ne, jotka tarvitsisi tukea sen, niin on niin totaalisen eriarvoisessa asemassa. Kyllä. Se on aika syvältä. Kyllä, ja tämä tuli munkin tutkimuksessa esiin, että siellä on selkeästi perheitä, mitkä perheessä on paljon tietotaitoa ja osataan auttaa esimerkiksi sitä nuorta, mutta sitten on toisaalta ne, mitkä on aivan hukassa, eli perheen vanhemmat, heillä ei ole niinku omaa hoitoa ja tukea, niinku, ja he tarvitsevat ensin sen ja sen jälkeen omille nuorilleen. Et se on niinku niin monialaista, ja mehän tiedetään, että hyvinvointi periytyy ja pahoinvointi periytyy, ja meillä on jos toisen polven syrjäytyneitä henkilöitä, jotka ovat nähneet tietyn tyyppistä toimintamallia omilta vanhemmiltaan, ja se toimintamalli ei ole aina se, että koulutetaan itsemme ja mennään töihin, vaan se voi olla hyvin toisen kaltainen, ja mallioppimisen kautta lapsi ja nuori omaksuu näitä asioita, ja siihen niin kuin koetaan, että siihen on ehkä vielä hankalampi puuttua, kun se perhe ei pysty auttamaan ja tukemaan niin kuin omalta osaltaan näissä asioissa. No joo, mutta herätti varmaan ajatuksia, vielä jotain johtopäätöksiä mun tutkimuksesta, eli hallintokuntien yhteistyö on aika heikkoa. 3/5 perheestä kuvaa, ettei ylisektorinen yhteistyö toteudu lain edellyttämällä tavoilla, ja perheet ei saa valtakunnallisesti yhdenmukaisia tukitoimia. Eli tämmöistä alueellista eriytyvyyttä kuvattiin, ja sitten sitä koko perheen tuen tarvetta ei kartoiteta. Heikkousperustainen ajattelutapa oli joka hallintokunnalla, eli ne vahvuudet jotenkin unohtu, eli vellottiin niissä ongelmissa koko ajan, ja he olisi halunnut, että he olisi kuullut niitä hyviäkin asioita tai onnistumisia joskus, ja se aiheutti sitä itsetunnon heikkenemistä, ja sitten aikuisena koettiin, että ei enää kuuluta tähän samaan yhteiskuntaan, että ikään kuin meillä on toisen luokan kansalaisia ja ensimmäisen luokan kansalaisia, mitä me ei tietenkään haluta missään nimessä tänne, mutta he itse kuvasivat ja kokivat näin. Ja ne vahvuudet, he kuvasivat itsensä pelkkien heikkouksien kautta, eli noi yläreunassa monet negatiiviset asiat, eli tämän tyyppisiä ihmisiä he on. Kun mä kysyin, että no missä te olette hyviä, mikä sun vahvuus on, niin eihän tiedä. Kukaan ei ole kertonut sitä, ja he niin kuin ajattelee jo itse itsestään heikkousperustaisesti, ja se on sen psyykkeen kannalta aika tuhoisaa, eli meidän pitää sinne rinnalla ottaa ne vahvuudet. Tässä on yksi sitaatti. Toivon, että vahvuuteni olisi huomattu ja osattu auttaa ADHD:n tuomissa vaikeuksissa. Hän kuvasi ikään kuin, ettei saanut tukea ADHD-oireisiin, mutta sitten ne vahvuudetkin loisti poissaololtaan. Että tämä jättää aikuisena näihin ihmisiin aika ison jäljen. Että he niin kuin lähtee miettimään elämäänsä pidemmällä aikavälillä, mitä lapsena, mitä nuorena oli ja minkälaisia aikuisia he on. Ja he kokee hyvin niin kuin heikkousperustaisesti itseään. Ja näin. Tässä on vielä sitten, miten tukea noin niin kuin yleisesti
palvelujärjestelmissä nepsuoireista henkilöä. Asenteilla on merkitys kohtaamisessa, niin kuin jo puhuttiin, sanaton viestintä ja kaikki, mitä siihen liittyy, siihen tunnelman luomiseen ja näin. Pitäisi tukea myös siinä rinnalla niitä vahvuuksia, tehdä vahva itsetunto näille henkilöille, semmoinen positiivinen käsitys itsestä, että mä kykenen, mä pystyn, mä osaan, musta on johonkin. Ja sitten toisaalta, kun tulee henkilölle se vaikea paikka, niin se itsetunto, se vahva psyykehän suojaa ihmistä, eli se on selkeästi niin kuin auttaa niissä hankalissa kohdissa elämää. Eli missä mä oon hyvä, mihin mä haluan päästä, mitkä on mun tavoitteet, olisi aina hyvä miettiä niin kuin sen lapsen tai nuoren tai aikuisen tai perheen kannalta. Eli pitäisi olla sitä eteenpäin suuntautuvaa työtä, ratkaisukeskeinen työtapa, tuetaan perheen voimavaroja. Et monet on juuri siinä päinvastaisessa, että ne on eläneet vuosia, jopa vuosikymmeniä sille heikkousperustaisesti, ja se nyt näkyy sitten jo näissä syrjäytyneissä. Eli se, että heitä päästäisiin auttamaan, niin se ei enää mun mielestä auta pelkästään, että järjestetään heille koulupaikka ja työpaikka, vaan sitten pitää lähteä tekemään muun tyyppistä työtä, ja se on nimenomaan sen psyykkeen kanssa, täytyy lähteä tekemään töitä. Moni varmaan katsoi Jyrki Sukulan tämän Mikä Sukulan suojatit -ohjelma, se oli pari vuotta sitten. Jyrkihän yritti saada juuri näitä NEET-nuoria, tämmöisiä kouluttamattomia työelämän ulkopuolella olevia nuoria töihin. Hän tarjosi oman asiantuntemuksen, koulutti ravintola-alalle, hommas kaikki työharjoittelupaikat ja tarjosi monenlaisia mahdollisuuksia. Siinä oli sitten samalla nuorisotyön puolella henkilö mukana, joka varmisteli sitten monia asioita, että he pääsivät sinne työpaikalle ja näin edelleen. Ja mites kävikään sitten, netissä on aika paljon artikkeleita tästä, eli sieltähän vaan muutama pääsi kiinni siihen, eli nuoria rupesi tippumaan heti siinä, ja Jyrkikin huomasi, että heillä oli niin paljon negatiivisia kokemuksia taustalla, että heti kun tuli pienikin vastoinkäyminen siinä koulutuksen tai siinä työharjoittelun osalta, niin he otti tosi kovaa itseensä sen ja reagoi sillä psyykkeellä ja jäivät pois siitä saman tien, että ikään kuin he olivat niin heikkoja psyykkisesti siihen, niin se pelkkä koulutuksen ja työn tarjoaminen ei auta, vaan me tarvitaan siihen rinnalle hyvin vahvasti sitä niin kuin psyykkisen puolen apua ja tukea ja semmoista, että nuori alkaisi uskomaan itseensä ja mahdollisuuksiinsa. Joo, no oliko kysymyksiä nyt pitkäaikaisista palveluista ennen kuin lähdetään sinne tukitoimiin? Haluatteko jotain kommentoida tai kysyä vielä näistä asioista? Joo, siellä on ainakin se. Onko tämä päällä? On. Kaivelin muistiinpanoja, kun oli just semmoisen lääkärin luennolla, joka oli tutkinut tätä työkykyä ja näitä tukitoimia. Ja mä en löydä sen ihmisen nimeä, mutta tämä liittyy tähän Orninkin. Lapin yliopiston julkaisuun, tiedättekö, onko joku kuullut tästä Orningista ja Kemijärven jutuista? Eli siellä tutkittiin, siis todettiin näin, että kun tehdään lääkärin tarkastus siis työkyvystä, niin se ei ole ollenkaan riittävä, että se ei kerro yhtään mitään. Ja kun se siihen perustuvaa kuntouttavaa työtä ja kaikkea suunnitellaan, niin menee varoja hukkaan ja energiaa hukkaan ja ihminen vaan masentuu, koska se ei ole riittävä se analyysi siitä, mihin hän kykenee. Et useimmiten unohdetaan kysyä tältä ihmiseltä itseltään. Usein tulee ihan oikea arvio siitä omasta kyvystä siltä asiakkaalta, siltä nuorelta tai aikuiselta. Ja just se, että sitten vielä kun ollaan jossain harjoitteluissa, niin siinä tehtiin semmoinen niin kuin kyselylomake sille esimiehelle, joka siinä harjoittelujaksolla seuraa sitä tekemistä siellä ja osaamista ja kykenemistä. Niin siitä saatiin valtavasti apua siihen muuhun diagnoosiin sitten, miten se siellä todella siellä sosiaalisissa tilanteissa ja siellä työtilanteissa se kyky on. Niin sitten pystyttiin tukemaan eri tavalla ja ohjaamaan ihan, niin kun, ei mennyt energiaa hukkaan niin sanotusti, että se oli musta mielenkiintoinen. Mutta mä en nyt muista sen lääkärin nimeä, mutta se piti niin hyvän luennon, että se oli ensimmäinen luento, missä mä heti ajattelin, että mä oon samaa mieltä aivan kaikesta. On tääkin ollut hyvä, hei. Kiitos. Kiitos, kiitos. Se toinen, joo. Joo, ja sitten se työkyky ja toimintakykykin on vähän eri asioita, että se on hyvä muistaa. Että toimintakyky ottaa vielä laajemmin. Et siihen on se toimintakyky, mitä THL tuoppaa vahvasti esiin, niin se on WHO:n
toimintakykyluokitus, eli hyvin vahva tämmöinen kansainvälinen pohja ja tutkimus siellä. Ja siinä on hyvin eri osa-alueita, esimerkiksi osallistuminen ja ympäristön merkitys ja monenlaiset asiat. Ja sitten siellä on niin kuin yksi on se lääketieteellinen selvitys ikään kuin, ja se on vain yksi osa-alue, ja siinä on sitten monta muuta. Että se on laaja kuva ihmisestä. Joo, mennäänpä sitten eteenpäin, eli tarpeellisia tukitoimia kasvatuksessa ja koulutuksessa. Tässä on sitaatti mun tutkimuksesta, joka löytyy sieltä mun kirjan alkusivulta. Toivoin, että minut olisi huomioitu lapsena, jolla on ongelmia, eikä lapsena, joka on ongelma. Ja tällä on iso merkitys ihmiselle, onko hän ongelma vai onko hänellä ongelmia. Tai me voidaan tietenkin sanoa nyt tuen tarpeita, ei tarvitse tätä ongelmasanaa tässä toistella. Tämä on 29-vuotias nuori nainen tällä hetkellä, ja hän peilaa lapsuuteen ja nuoruuteen ja koki, että hän oli se ongelma, ja kun hän tuli esimerkiksi kouluun, niin siellä opettajien ilmeet ja asennoituminen ja se ilmapiiri oli jo sellainen, että olisit pysynyt kotona. Et ikään kuin hän ei kokenut, että hän olisi tervetullut sinne ja että hänellä olisi räätälöity niitä tukitoimia, vaan mieluummin, että hän olisi ollut poissa silmistä. Ja niin kun, se oli jättänyt jäljen tähän nyt jo aikuiseen naiseen. Mä ajattelen, että kaiken kasvatuksen ja koulutuksen taustalla on taitoajattelu. Lapsi ja nuori opettelee erilaisia taitoja. Ollaan nyt ikäluokassa mistä vaan. Ja niin kun, nimenomaan häivytään vähän sitä kronologista ikää, vaan silloin kun me puhutaan neuropsykiatrisista oireista, monenlaisesta oirekuvasta, niin se taito ei välttämättä ole sidoksissa siihen kronologiseen ikään, eli ikään vuosina. Ja meidän pitäisi ajatellakin näitä taitoja jotenkin, että me häivytetään se ikä siitä. Eli ensinnäkin arjen taitoja, itsestä huolehtiminen, tavaroista huolehtiminen, ruokailu, pukeminen, siirtymiset. Totta kai varhaiskasvatus pohjaa hyvin paljon näihin asioihin ja tämmöisiä perustaitoja, mutta toisille henkilöillä ne ei vielä koulussakaan ole selviä asioita. Ja esimerkiksi nuo siirtymistilanteet voi olla todella hankalia itsenäisesti vielä yläkoulun puolella, vielä toisella asteellakin nuorilla, jolla on mittavia tuen tarpeita tällä puolella. Ja esimerkiksi sitten tämmöiset niin kuin työmuistin ongelmat, eli jos ihminen on hajamielinen tai unohtelee asioita, niin hänen on vaikeaa pitää niistä omista tavaroista, esimerkiksi koulureput ja jumppakamppeet ja kaikki tällaiset, niin huolta vielä teini-ikäisenäkään. Eli sitten pitäisi niin kuin vahvasti tukea sitä ja toisaalta niin kuin muistutella ja opettaa niin kuin sitä edelleen, että se ei auta, vaikka henkilö on kouluikäinen, että nämä asiat olisi aina selviä. No sitten tietenkin nämä kaveritaidot on todella tärkeitä, eli sosiaaliset taidot. Kukaan meistä ei synny sosiaalisten taitojen kera. Liisa Keltikangas-Järvinen pahasti painottaa tätä, psykologian professori. Eli ne on täysin opeteltavia taitoja. Ja nyt kun tiedetään esimerkiksi, että niin tarkkaavuuden pulmiin kuin autismin kirjon pulmiin, moniin muihinkin asioihin, nämä sosiaaliset tilanteet ja sosiaaliset taidot, niin ne monesti näyttäytyy niin tukemisen kohteina ja harjoiteltavina asioina vielä vahvemmin. No sosiaalisiin tilanteisiin toki reflektoituu muunkinlaisia taitoja, esimerkiksi nämä tunnetaidot, mitkä kuuluu sitten taas tuohon kolmanteen, säätelytaidot, niin ne näyttäytyy niissä kaveritilanteissa, eli siksi on tärkeää niin kun lähteä tukemaan myös niitä. Säätelytaitoja, siis puhutaan itsesäätelystä, oman toiminnan säätelystä, käyttäytymisen säätelystä, tunteiden säätelystä, niin niitä pitää harjoitella ja monesti täällä NEPSY-puolella niitä harjoitellaan koko elämän ajan. Ja niin kuin niihin palataan. Ja monen häiriökäyttäytymisen takana on nimenomaan puutteelliset tunnetaidot ja puutteelliset sosiaaliset taidot. Et se on niin kuin hyvä miettiä, että aina tänne kannattaa niin kuin palata tänne taitoajatteluun. Ja toi pettymyksen sietokyky on todella tärkeä ihmiselle. Mä aina sanon, kun mä käyn tuolla varhaiskasvatuksen puolella kouluttamassa, että opettakaa niille lapsille pettymyksen sietokykyä. Toisille lapselle se tulee ihan luonnostaan. Esimerkiksi omassa perheessä on sisaruksia, pitää odottaa vuoroaan, aina ei voi voittaa, aina ei voi olla ensimmäinen.
Ja se tulee ikään kuin luonnostaan. Mutta sitten meillä on lapsia, jotka vanhemmatkin sanoo, että no he antaa lapsen aina voittaa tai näin. Niin se ei harjoituta sitä lapsen pettymyksen sietokykyä. Jos ei sitä opeta varhaiskasvatuksessa, niin se tulee koulussa. Se on ihan varma, mutta silloin se voi rikkoa sitä psyykettä jo, että kun on tottunut lapsuudessa saamaan enemmän asioita ikään kuin periksi tai olemaan ensimmäinen tai voittamaan aina, niin se on lapselle psyykkisesti kova paikka siellä koulupuolella, koska siellä ei vaan ole saman verran resursseja ja aikaa yhdellä aikuisella ja siellä tulee monenlaisia pettymyksen tilanteitakin. Ja sitten toki meillä on nämä kognitiiviset taidot, mitkä liittyy ihan oppimiseen koulussa, siellä tietenkin oppiaineisiin, mutta sitten laajemmin ajateltuna ajattelun taitoihin, muistiin ja tämän tyyppisiä asioita. Eli ne on yksi ryhmä taitoja. Ja niitä tuen tarpeita, mitä meidän lapsilla ja nuorilla nyt on, niin pitäisi nimenomaan pohtia näiden taitoalueiden kautta, ei sen kronologisen iän kautta. Monella tukea tarvitsevalla henkilöllä niin joku näistä alueista tai jotkut osa-alueet täältä niin vaatii niin kuin vahvaa tuen tarvetta vielä nuoruudessa ja aikuisiässäkin joillakin. Elikkä samoilla lapsilla ja nuorilla on monesti paljon niitä tuen ja ohjauksen tarpeita. Sehän me tiedetään, että nämä on ikään kuin semmoinen laaja vyyhti tai kimppu ja meidän pitäisi vähän tukea sitä ja tätä ja totakin asiaa. Ja näyttäytyy sellaisena, että nämä lapset ja nuoret kokevat olevansa ehkä vähän erilaisia tai niitä hankalia tilanteita ja epäonnistumisen kokemuksia tulee enemmän selkeäksi kuin toisilla. Nämä neljä taitoaluetta vaatii harjoittelua. Ja vaatii aikuiselta, että opettaa uusia toimintamalleja, uusia tilanteita, uusien ihmisten kanssa toimimista ja niin edelleen. Ja sitten muistutan aina tästä, että lapsi ja nuorihan ei hyödy mitään kielteisestä palautteesta. Että toivon, että ette käytä jälkiistuntoja eikä jäähyä varhaiskasvatuksessa, koska se ei opeta lapselle mitään. Se vaan rikkoo sitä psyykettä. Eli sen niin kuin tilalle me tarvitaan se uuden toimintamallin opetus, koska siellä on se taito, mitä lapsi ei osaa käyttää. Ja sitten tulee hankaluuksia. Voi tulla riitaa kaverin kanssa tai vaikea toimia jossain tilanteessa. Ja se, että me laitetaan lapsi jonnekin jäähylle, niin hän ei opi siitä mitään. Ja samat lapset niin kuin oppii siihen jäähypenkkiinkin sillä lailla, että se ei ole heille enää sitten edes niin kuin, sellainen asia, mitä he esimerkiksi pelkäisivät tai tällainen, että he on jotenkin, se tulee niin kuin arkipäiväisekseen. Me tiedetään koulussa, että samat lapset ja nuorethan on jälkiistunnossa viikosta toiseen. Sekään ei opeta heille yhtään mitään. Et sen tilalle on hyvä, että sinne on tullut niitä kasvatuskeskusteluja ja sillä lailla, että se puretaan se asia ja voidaan niin kuin opettaa sitä uutta mallia, että miten kannattaisi toimia ja näin edelleen. Eli se henkilön psyykkinen kehitys vaurioituu, jos me jatkuvasti mennään tällä pelkällä niin kuin rangaistusmeiningillä ja se jättää ihmiseen jäljen. Samaan pohjaanhan perustuu esimerkiksi tutkimukset vankilamaailmasta, eli myöskään vankilarangaistushan ei opeta sille henkilölle mitään, mutta se hyvin sujuvasti eristää henkilöä yhteiskunnasta ja rikkoo sitä ihmistä, jolloin se paluu ikään kuin tälle kaidalle tielle on hankalampaa. Ja mä vien säännöllisesti mun opettajaopiskelijoita esimerkiksi tuonne kriminaalihuollon tukisäätiöön Helsinkiin ja just oltiin muutama viikko siellä yhden ryhmän kanssa ja he kertoivat, että kyllä on vaikeaa oikeasti pitää tässä yhteiskunnassa niitä entisiä vankeja niin kuin tällä puolen. Että siellä on se ainoa sosiaalinen elämä, ne kaverit ja tavat on siellä väärällä puolella ikään kuin niissä rikosmaailmassa, huumemaailmassa ja niissä. Eli se vaan eristää se vankila enemmän tältä puolelta. Et jotain muuta tarvittaisiin kyllä, niin kuin siihenkin on näiden työntekijöiden ajatus. Eli sillä palautteen alalla niin kuin laajemminkin, sillä on iso merkitys. Mä en tarkoita sitä, että kaikkia pitää koko ajan kehua ja antaa hyvää palautetta, vaikka he toimii huonosti. Ei, sitä mä en tarkoita, vaan mä tarkoitan sitä, että meidän pitää opettaa uusia toimintamalleja, kannustaa sille puolen ja nähdä siinä rinnalla niitä hyviä asioita. Ja me tuetaan sitä psyykkistä kehitystä sillä lapsella tai nuorella. No sitten mä otin tähän tuonne koulupuolelta. Moni puhuu kolmiportaisesta tuesta. Semmoistahan meillä ei olisi olemassa. Meillä on oppimisen ja koulunkäynnin tuki perusopetuslaissa. Tuossa on toi
lainkohta. Oppilaalla, jolla on vaikeuksia oppimisessaan tai koulunkäynnissään, on oikeus saada osa-aikaista erityisopetusta muun opetuksen ohasta. Sitten siellä mainitaan myös tukiopetuksesta ja muusta. Eli idea on se, että jokaisella lapsella ja nuorella on opetustoimen alla lakisääteinen oikeus tukitoimiin. Ensinnäkin oppimiseen liittyvissä pulmissa, joka on esimerkiksi oppimisvaikeuksia, että joku oppiaine, mihin tarvitaan lisää apua ja tukea ja resurssia, tai ja koulunkäyntiin liittyvissä asioissa. Ja nyt kun me puhutaan nepsypuolesta, niin koulunkäyntiin liittyvät asiathan ovat juuri näitä toiminnanohjauksen tukemista, siirtymätilanteita, kaikkea sitä muuta, mikä ei liity siihen oppiaineeseen. Ja näillä lapsilla ja nuorilla on täysi oikeus saada myös siihen tukea. Mä oon itse vääntänyt tästä aikanani koulun kanssa. Mulla on siis tällä hetkellä 16-vuotias nuori, joka on lukiossa. Hän on ollut koko perusopetusajan erityisessä tuessa sen takia, että hänellä on mittavat tarkkaavuuden pulmat, toiminnanohjauksen pulmat, ja siinä niin kuin arjen koulun käynnissä siirtymiset on hankalia, ja kaverisuhteissa on ollut vaikeita ja tämän tyyppisiä, mutta hänellä ei ole oppimisessa mitään ongelmaa. Poika pääsi viime keväällä peruskoulusta, niin hänellä oli 13 kymppiä todistuksessa. Mutta arvatkaa, mikä ongelma sen koulun kanssa, koska kognitiivisesti kaikki toimii. Mutta sitten käytännössä siellä tunnilta toiselle pääsemiseen, niin siinä on se hankaluus. Ja olen käynyt erittäkin palavereja, jossa mulle on sanottu, että ihan poika tarvii erityisopetusta. Sehän osaa oppiaineessa. Joo, osaa. Se osaa siis tuon ykköskohdan. Eli se ei tarvitse tukea oppimiseen liittyviin pulmiin, mutta laki sanoo, että sillä on oikeus tukeen koulun käyntiin liittyvissä asioissa. Ja tämä on nyt joillekin tosi vaikea ymmärtää. Jopa koulun toiminoille ja rehtoreille ja näin. Että laki todella sanoo näin, että näitä pitää tukea. Eli se on hyvä muistaa. Ja tukitoimia toki antaa kaikki sitten yhteistyössä. Ihan niin kuin muuallakin, niin koulun kannaltakin tämä yhteistyö on tärkeää. Eli laki ohjaa varhaiseen tukeen heti tuen tarpeen ilmaannuttua. Tuen tarve tulee tunnistaa ja sillä voidaan edistää sen lapsen kehitystä, oppimista ja hyvinvointia. Tämä hyvinvoinnin käsite on aika tärkeä tällä hetkellä siellä lakitasolla. Eli ollaan huomioitu, että koulu on muutakin kuin pelkkää oppimista, oppiaineita. Jos me mietitään, että millä me pärjätään tässä elämässä sitten esimerkiksi sen peruskoulun jälkeen, niin mehän aika paljon tehdään töitä meidän persoonalla. Ja se meidän persoona on eri asia kuin ne oppiaineet. Et tietenkin on tärkeä osata oppiaineita, sitä ei kukaan kiistä, mutta siinä rinnalla on muitakin taitoja, esimerkiksi niitä kaveritaitoja ja arjen taitoja, ja ne pitää myös niinku kehittyä siinä rinnalla, ja se on hyvin tärkeää, että niitä tuetaan, ja lapsen hyvinvointia voidaan edistää sitä kautta. No sitten me voidaan tietenkin tukitoimilla ehkäistä näitä ongelmien syntymistä ja niiden vyyhtiytymistä, ettei olla suurempien ongelmien äärellä. Ja nykyäänhän meidän koulua ohjaa inkluusio, periaate, eli se tarkoittaa sitä, että lähin koulu, lapsen kodin lähellä oleva koulu, niin sen hänen tulee tarjota kaikki tukitoimet, määritellä resurssit, lapsi saa kaiken tuen lähimmästä koulustaan. Aiemmin näitä tukea tarvitsevia lapsia kuljeteltiin erityiskouluihin tai jonnekin kunnan tasolla oli määritelty tietyille lapsille esimerkiksi tietty koulu. Esimerkiksi oli autismiluokkia käytössä ja onhan niitä edelleen jonkin verran vielä. Mutta niin kuin nyt vahvemmin ohjataan sinne ihan tavalliseen lähellä olevaan kouluun. Tosin sielläkin on niitä erityisryhmiä, pienryhmiä, että jos lapsella on sen kaltaista tuen tarvetta, niin esimerkiksi häiriöherkkyyttä tai keskittymisen pulmia, niin voidaan pohtia, että olisiko se pienempi ryhmä sitten yksi tukitoimi sille lapselle. Ja sitten sen tuen merkitys tietenkin jatkumoajattelussa, eli luokalta toiselle ja koulutuksesta toiseen ja nivelvaiheesta toiseen, niin sehän on hyvin tärkeää, että me saadaan se lapsesta aikuiseksi asti se tuki jatkumaan siellä koulussa. Eli koulussa olisikin tärkeää opettaa nimenomaan niitä taitoja lapselle. Mitä taitoja haluaisit opettaa nuorelle, lapselle ja nuorelle reppuun tulevaisuuden voimavaroiksi, voimatyökaluiksi? Eli silloin, kun me kohdataan niitä vastoinkäymisiä, ja kaikkihan meistä niin kohtaa niitä vastoinkäymisiä, niin se psyyke pitää olla vahva. Koska silloin, kun on hankala paikka, niin ihminen tekee valinnan,
että heitänkö hanskat nurkkaan ja annan olla, vai jaksanko yhä sitkeämmin yrittää, että tästähän mennään läpi sen harmaan kiven. Ja ne henkilöt, joilla on hyvin heikko usko itseensä, niin ne antaa sen olla. Ja ne niin kuin vetäytyy tilanteesta ja niin kuin jotkut masentuu ja jotkut sitten harmistuu tai raivostuu tai jotakin muuta. Mutta ne, joilla on hyvä itsetunto, niin jaksaa yrittää ja löytää sen tsempin ja drivin vielä jostain, että tästä päästään eteenpäin. Ja tuossa on nyt muutamia taitoja, mitä olisi tärkeää opettaa, ja varmasti näitä on monia muitakin, mutta esimerkiksi siellä on se tunnetaidot ja sosiaaliset taidot, mitä mä pidän niin kuin hyvin tärkeänä ihmisellä läpi elämän. Et miten me oikeasti toimitaan toisten kanssa ja miten se meidän säätelytaidot kehittyy ja näin edelleen. Miettikääpäs kaverin kanssa nyt hetki, että mitä taitoa te pidätte tärkeimpänä, mitä kasvatuksen ja koulutuksen pitäisi opettaa meidän lapsille ja nuorille. Mikä on se juttu, millä päästään elämään kiinni? No niin. Sitten taas heitellään muutamia taitoja, mitä meidän lapset ja nuoret tarvii tässä elämässään myös aikuisena. Kukapa haluaa kertoa, että mitä taitoa pidät tärkeimpänä opettaa näille meidän tukea tarvitseville lapsille ja nuorille ja toki kaikille lapsille ja nuorille? Mikä sieltä nousee ykköseksi? Tuetaan sitä taitoa, mitä siltä lapselta puuttuu. Eli siinä pitää se tarvekartoitus olla ikään kuin oppilastuntemukseen ja lapsituntemukseen heijastuen, että osataan yksilöllisesti määritellä se. Joo. Muita ajatuksia? Kova oli puheen, sorin äsken. Nyt ei uskalleta kertoa julkisesti. Hyvä itsetunto. Joo, ja mistä se rakentuu? Mitä sieltä? Palaute, kannustaminen. Kyllä, positiivinen palaute ja kannustaminen on tosi tärkeää. Saada niitä onnistumisen kokemuksia. Et kyllä ne lapset ja nuoret varmaan tietää, että niillä on niitä heikkoja osa-alueita ja kehittämisen kohteita ja harjoitettavia hetkiä. Mutta kuitenkin, että me saataisiin sinne toiseen vaakakuppiin jotakin, mistä me voidaan sanoa, että hei, tosi hyvin meni tänään. Mä olin aikanaan juuri niillä sopeutumisvalmennuskursseilla, missä mulla oli 8 perhettä yhden viikon. Meillä oli moniammatillinen työryhmä siellä ja paljon oltiin näiden lasten ja nuorten kanssa tekemisissä. Ja silloin kun joku meni, heillä oli kaikilla siis tuen tarpeita. Kela heidät valitsi sinne tietyillä perusteilla ja heillä tiedettiin, että monenlaista problematiikkaa siellä on. Mutta kyllä me lähdettiin siitä, että me saadaan onnistumisen kokemuksia näille lapsille ja nuorille. Ja muistan eräitäkin, esimerkiksi jotain pelitilanteita, futista pelattiin jossakin. Niin kun joku meni hyvin, niin eihän se tarvitse olla kuin semmoinen peukku ylöspäin tai hymy tai joku, että ei tarvitse edes sanoa. Ja sitten sieltä tulee niinku semmoinen feedback vastaan, että mä tein jotain oikein. Joku huomasi, että mä tein jotain. Et mikä merkitys sillä on sille lapselle? Todella iso merkitys ihan pienillä asioilla. Muita tossa. Mä voin muuttaa, koska se pitäisi saada tuonne videolle kanssa. Se sellainen hyväksyntä, eli uskalletaan mokata. Ja sitten se, että mä haluaisin opettaa asiakkaille, niin niitä on kaiken ikäisiä lapsista vanhuksiin, niin sen, että mun katse on hyväksyvä ja he oppii sen myöskin. Että mä katson heitä lempeästi, niin silloin siitä selviää se ihminenkin helpommin yli. Kyllä, juuri näin. Lempeä katse on hyvä sana. Muita, oliko vielä ajatuksia, mitä haluatte? Sinnikkyys. Joo, sinnikkyys on persoonan ominaisuuksista psykologiassa tutkimuksien mukaan se, mikä korreloi eniten ihmisen opintomenestyksen ja pärjäämisen kanssa, ikään kuin, että kun tulee se vastoinkäymis, että jos mä jaksan yrittää, niin mä pääsen tästä eteenpäin. Mutta jos ei jaksa yrittää, niin sitten voi olla huonompi se lopputulos. Et sinnikkyyttä on kyllä paljon tutkittu.
Joo, mutta siis monenlaisia tärkeitä asioita, ja tietenkin kaikki nämäkin osa-alueet on tärkeitä, mutta sitten miten yksilöllisesti niitä huomioidaan ja opetetaan näille lapsille, niin on tärkeää. No sitten Irja, mä voisin kommentoida vielä, me puhuttiin Jaanan kanssa tuosta resilienssistä. Joo. Mutta toisaalta me puhuttiin myös siitä, että jos ihmisillä kaikilla olisi tuollaista psykologista elastisuutta, erilaisuuden sietokykyä tilanteisiin riippuen, koska sehän on erilainen eri tilanteissa eri ihmisten kanssa, niin se on vaan se, että sitä ei ole näille nepsyille tarkoitus opettaa, vaan nimenomaan niin kuin kaikille ihmisille, niin tämä maailma on aika paljon helpompi paikka. Joo, juuri näin. Et siinä mielessä toi on terminä hirveän hyvä. On, kyllä. Mutta kaikille, ei pelkästään nepsyille. Kyllä, näin on. Joo, no diagnoosista on tänään jo puhuttu ja mä otan vielä sen tähän sitten uudelleen. Elikkä, mikä idea meillä on koulupuolella ja kasvatuspuolella siitä, että me ei tarvita diagnoosia? Se idea on siinä, että me tiedetään, että lääketiede on pistänyt sen diagnoosin kriteeristön ja ne rajat johonkin kohtaan. On se taso täällä tai täällä eri oireissa, mutta se on kuitenkin jossakin kohdassa. He on jollain perusteella määritellyt sen. Ja näitä samoja tuen tarpeita tosiaan on myös niiden kriteerien alle jäävillä henkilöillä. Eli olen nyt ottanut tämän oman tutkimusaiheeni, tarkkaavuuden ja toiminnanohjauksen pulmat. Me tiedetään tutkimusten mukaan, että noin 20-25% meidän lapsista ja nuorista on näitä pulmia ja samalla tuen tarpeita. Mutta jos me verrataan ADHD-diagnoosia lääketieteessä, niin maailmanlaajuisesti sitä on 5% meidän lapsista ja nuorista. Eli siellä on paljon sellaisia, millä joku osa-alue jää ikään kuin sen kriteeristön alapuolelle. ADHD:ssa määritellään 3 eri asiaa lääketieteessä. Tarkkaavuutta, ylivilkkautta, impulsiivisuutta. Ja jos henkilöllä esimerkiksi 2 osa-alueella menee selkeästi oirekuva, että diagnoosi tulisi, mutta 3 jää vähän alle, niin silloin hän ei saa diagnoosia. Eli ja silti hänellä on mittavia tuen tarpeita. Eli sen takia on hyvä, että me pystytään tukemaan meidän kaikkia lapsia ja nuoria, niitäkin, kellä ei ole niitä lääketieteellisiä tutkimuksia, perheessä ehkä mahdollisuutta, resursseja edes päästä sinne puolen tai jotain muuta siinä, että miksi se hoitoa ja tutkimuksia ei ole. Mutta heillä on tuen tarpeita. Et me ei niinku pohjata siihen diagnoosiin. Ja hyvin paljon kuulen tästä sekä opettajilta, että perheiltä, että varhaiskasvatuksen toimijoilta, että oppilas tarvii diagnoosin, jotta se saa koulussa tukitoimia. Mutta se ei tarvii sitä. Lainsäädännössä todetaan tukitoimia annettavan tuen tarpeen mukaan, ja lääketiede tarvii sitten toisaalla ehkä sitä diagnoosia, eli opettajat ja kasvattajat toimii pedagogisin perustein, ja sitten sitä diagnoosia voidaan toki tarvita jossakin sitä kuntoutusta saadakseen tai lääkehoitoa saadakseen tai jotakin muuta sellaista, mikä on koulun ulkopuolella. Eli diagnoosista ei koulussa ole toki mitään haittaa, mutta se ei avaa pedagogisesti mitään lisää. Eli mun tutkimuksessa oli esimerkiksi sellainen huoltaja, jolla oli lapsella ollut tarkkaavuuden toiminnanohjauksen pulmia vuosia, ja sitten kesken koulupolkua lapsi hakeutui tai pääsi, mitä sitä nyt halutaan sanoa, tutkimuksiin. Ja hänelle todettiin sitten, että ADHD-diagnoosi on se oikea. Ja tämän jälkeen lääkäri sanoi, että huoltajalle, että vie tämä lääkärin lausunto rehtorille, niin koulussa tulee tukitoimia enemmän. Ja huoltajahan teki työtä käskettyä ja vei sen rehtorille sen lausunnon. Ja mitä sanoi rehtori lausunnosta? Hän sanoi, että huoltaja sanoi, että tässä on tämä lausunto, että mitä nyt koulu tarjoaa, kun nyt on se mustaa valkoisella se diagnoosi. Niin rehtori sanoi, että kaikki sama on tarjolla kuin aina ennenkin. Ja se on täsmälleen oikea vastaus. Eli se ei avaa mitään lisää, mutta se ei tietenkään poistakaan mitään. Ja tästä annetaan joillekin perheille väärää tietoa ikään kuin, että sillä lääkärin lausunnolla tai psykologin lausunnolla saisi jotakin lisää siellä koulussa. Ne on suosituksia lain mukaan. Ne ei velvoita koulua toimimaan. Eli se on hyvä tehdä niin kuin se peli selväksi sillekin puolella, että sillä lapulla on varmaan jossain muualla jotain merkitystä, mutta ei koulussa, se ei velvoita. Eli siellä me huomataan nämä kaikki 20-25%. No sitten tukitoimista, kun on todettu siellä koulussa, että niitä tarvitaan, niin tärkeä kohta on se tukitoimien kirjaaminen. Ja meillä on laissa määritelty, että miten niitä kirjataan ja mihin niitä kirjataan. Meillä on tällaisia pedagogisia dokumentteja,
että vaikka lapsella olisi nyt se diagnoosi, niin niissä dokumenteissa pitää kääntää se lääketieteellinen termi pedagogiikaksi. Eli miten se näkyy, että esimerkiksi ADHD niin ei laiteta koskaan hoiksiin tai oppimissuunnitelmaan. Esimerkiksi Helsingin kaupungin tasolla on kielletty käyttämästä mitään diagnooseja pedagogisissa asiakirjoissa, vaan sinne kirjoitetaan, että miten tarkkaavuuden pulmat näkyy tunnilla, tai miten se toiminnanohjaus siinä koulutyössä näkyy, mihin tarvitaan sitä tukea, eli käännetään se sille pedagogiikan kielelle. Se kirjaaminen on tosi tärkeää, se on lapselle ja nuorelle oikeusturva, että hänellä on oikeus saada niitä tukitoimia, ja sitten se on ammattilaiselle opettajalle sen oman selustan varmistamista, eli hän näkee lapsen tai nuoren tuen tarpeen ja hän kirjaa sen. Samaten jos opettaja ei edes esitä sitä tukea, eli kirjaa sitä tukea, vaikka tietää, että se on olemassa, niin opettaja on virkavastuussa siitä, että sitä tukea ei ole tarjottu. Eli tästä kun lapsenhuoltaja esimerkiksi nostaa oikeusprosessin, niin opettaja on aika heikoilla tämän jälkeen, kun hän tietää, että siellä on tukea tarvitseva lapsi. Ja kirjatut tukitoimet velvoittaa koulun henkilökuntaa antamaan sitä tukea. Sitä pitää toki tarkastella sitten myös, kun sitä tukea on annettu, että miten se tuki vaikuttaa. Että tässäkin on niin kuin monta näkökulmaa ja koulut toimii. No, en sano, että huonosti. Koulut toimii oikein hyvin, mutta hyvin monenlaisesti. Ja näissäkin niin kuin monenlaisia kokemuksia on näistä. Ja koulut tietenkin miettii myös resursseja ja että mitä se tuki maksaa ja ketkä sitä antaa ja näin edelleen. Että niin kuin tästä pitää olla hereillä, että se tuki kirjataan ja se menee käytäntöön. No sitten yleisiä tämmöisiä, mitä NEPSY-puolella me tarvitaan, tukitoimia koulussa ja kasvatuksessa. Nämä siis toimii sekä varhaiskasvatuksessa että koulussa, että myös ihan kotona. Ennakointi ja strukturointi on tosi tärkeää. Eli tämmöiset selkeät toimintatavat auttaa ihan kaikenikäisiä lapsia ja nuoria. Eli se on sitä opettajan ammattitaitoa tai kasvattajan ammattitaitoa. Eli hän strukturoi sen tilanteen, miettii, että mitä tehdään, millä välineellä tehdään, kauanko tekeminen kestää, mitä vaihtoehtoisia toimintatapoja on ja niin edelleen. Tuossa on alhaalla tuo timer-kello, mikä näyttää värillä ajan kulumisen. Ja monet näistä NEPSY-puolen lapsista niin eivät hahmota välttämättä ihan aina hyvin aikaa ja puhe menee vähän ohi, niin tämä on hyvä, että meillä on tämmöinen visuaalinen tuki sitten, että kauanko oikeasti sitä aikaa on esimerkiksi siihen tehtävään jäljellä, eli havainnollistetaan muillakin kuin puheella. No, sitten tietenkin tämmöinen päiväjärjestys, ollaan sitten varhaiskasvatuksessa tai koulupuolella, niin se on myös sitä havainnollistamista. Eli lapsilla paljon käytetään kuvia ja osittain koulussakin toki ja riippuu oppilaan tilanteesta ja tuen tarpeesta, mutta jollain lailla muuten kuin puheella, niin voidaan tukea työmuistia, voidaan tukea toiminnanohjausta sen päivän aikana. No, näitä sopimuksia toki tehdään sitten, että miten tässä ryhmässä tai luokassa toimitaan ja yritetään myös ennakoida siinä niitä hankalia tilanteita ja muistutella toimintamalleja ja näin. Ennakointi sitten tuleviin tapahtumiin on myös aika tärkeää, jotta se oppilas ehtii sopeutua siihen asiaan. Eli monesti pitää hetki prosessoida asiaa, ja jos sanotaan heti, kun ollaan vaikka lähtemässä ulos, että nyt lähdetään ulos, niin moni lapsi hermostuu siitä, koska homma jäi kesken, ja hän ei saanut valmistautua siihen, että asia tekeminen pitää lopettaa ja lähteä ulos, niin tämä ennakointi on tärkeää, että noin 15-10-5 minuuttia muistutellaan, että hei, hetki vielä aikaa, ja sitten lähdetään ulos. Ja sitten myös on tärkeää tarkistaa, että onko se toinen osapuoli myös kuullut ja niin kuin huomannut, että mitä sanottiin, eli voi pyytää aina toistamaan totta kai tämän ohjeistuksen. Ja oppilastuntemus on hyvin tärkeää näissä asioissa, koska toisilla on enemmän vielä sitä tuen tarvetta tällä puolella ja vaatii hyvin vahvaa struktuuria. Ja tämän takia esimerkiksi iltapäiväkerhoissa, missä monesti on isoja vapaita tilanteita, paljon lapsia ja näin, niin tukea tarvitsevat lapset kokee, että he on vähän niin kuin hukassa siellä tai oireet kasvaa siellä, koska siellä ei ole samanlaista struktuuria kuin niissä oppitunneilla, mihin he on niin kuin tottunut. Eli tämä luo turvallisuutta selkeästi näille lapsille. Et se on hyvin tärkeää ja haittaahan näistä ei ole siis kenellekään, mutta ensisijaisesti tarvitaan kyllä ehdottomasti NEPSY-puolelle.
No sitten toisena johdonmukaisuus. Tukea tarvitsevat lapset ja nuoret oireilee enemmän, jos meillä on epäjohdonmukaisuutta toiminnassa. Se voi olla kasvatusta tai se voi olla opetusta. Eli me saataisiin siinä omassa työyhteisössä niin kuin samanlaisia toimintatapoja eri aikuisten kesken. Ja ne säännöt on nyt aika tärkeät ja samoin ne rajat, että miten täällä toimitaan. Yksilölliset tukimuodot toki, että me pystytään niin kuin varmistamaan, että mikä on juuri tälle lapselle tai nuorelle tärkeää. Monenlaisia opetus- tai kasvatusmenetelmiä. Aistien huomioiminen siinä tilanteessa. Aisteista voisi puhua hyvinkin paljon ja nepsypuolella niin kuin tiedetään, että tämmöinen aistien herkkyys, yliherkkyys ja aliherkkyys on hyvin usein mukana siinä. Ja esimerkiksi sen ryhmän toiminnan ja opetuksen tilanteessa niin aisteilla on iso merkitys, että jos oppilas tai ryhmä, jos ryhmä on sellainen, että siinä on aisteja kuormittavia tekijöitä, niin se lapsi on hyvin levoton sen takia, että hän joutuu niinku tsemppaamaan siinä. Ja esimerkiksi tuo valkoinen loisteputkivalohan on kaikkein kauheinta, mitä voi olla varhaiskasvatuksessa tai opetuksessa, koska se valkoinen valo yliherkille silmille estää oppimisen ja haittaa koko ajan. Eli se kaikki energia menee siihen, että minulla tuntuu pahalta olla tässä ympäristössä. Ja tämän rinnalla toki johdonmukaista kasvatusta tarvittaisiin sieltä huoltajien suunnasta. Eli mikään vapaa kasvatus ei kyllä toimi näiden lasten ja nuorten kanssa. Eli hyvin, hyvin vahvat rajat tarvitsevat ja toisaalta niitä toimintamallien opetusta ja taitoajattelua sinnekin suuntaan. Eli se olisi hyvin tärkeää ja myös sitä kannustusta sitten, että ei tuosta heikkousperustaista puhetta siellä kotoa, niin se on tärkeää. No sitten ihan tämmöinen ohjeistuksen huomioiminen. Eli silloin kun meillä on lapsia tai nuoria, jotka eivät ole aina puheella ohjattavissa tai osa informaatiosta menee ohi pelkän puheen avulla, niin meidän täytyy käyttää semmoisia tehokeinoja siinä ohjeistuksessa. Se voi olla tehtävän ohjeistusta tai joku tilanteen, miten tässä nyt toimitaan tai mihin mennään, niin sellaista ohjeistusta. Eli aina edestäpäin ohjeistetaan näitä lapsia ja nuoria. Tietenkin lapsen tasolle on hyvä mennä, jos ollaan pienten lasten kanssa, eli ei tätä ylhäältä huudella, vaan ollaan lapsen tasolla. Tehokeinona nimen sanominen tai hellästi olkapäästä koskettaminen, koska silloin se tarkkaavaisuus valpastuu. Eli varsinkin lapset, joilla on tarkkaavuuden pulmia, niin se tarkkaavuus on ihan jossain muussa asiassa kuin siinä kuuntelemisessa. Eli meidän pitää ensin valpastuttaa se tarkkaavaisuus aivotasolta oikeaan asiaan ja sitten vasta lähteä sitä meidän asiaa tuomaan esiin, eli ohjeistaa. Eli tämä on niin kuin kaksivaiheinen. Yksi toimintaohje kerrallaan, lyhyt ohje, hyvin selväsanaisesti. Monella on myös työmuistin pulmia, eli jos on hyvin pitkät ohjeistukset, niin menee aivan niin kuin toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. Ja sitten jos on monivaiheisia ohjeistuksia, niin yksi asia kerrallaan, sitten katsotaan, että se lapsi tai nuori pystyy toimimaan sen ohjeen mukana ja sitten vasta uusi ohje. Eli yritetään tukea samalla sitä toimintaa siinä ja työmuistia. Ja jos on mahdollista, niin aina ohjeet muuten kuin suullisesti, pienillä kuvat toki, isommalla kirjallisesti, jos voi vaikka heijastaa taululle, kirjoittaa tietokoneelle tai jotain muuta, näyttämällä toiminnalla mahdollisuuksien mukaan. Ja se ohjeistus on aina tehokkaampi kuin kielto, eli tämä klassinen. Kerro nuorelle tai lapselle, mitä toivot hänen tekevän, eli kävele on tehokkaampi kuin älä juokse. Eli se älä ja ei sana, niin niille ei oikeastaan ole enää mitään merkitystä sitten enää. Et ne on niin paljon niitä kuullut, että se on ihan turhaa. Eli kerro, mitä sä haluat sen lapsen tekevän. Tuossa on yksi Vivia Wagneri ohjeistuksesta. Sika muistelee kouluaikaansa, eli sikahan istuu hienosti siellä pulpetilla. Nyt tulee ensimmäinen ohje, Wagner, istu kunnolla. No mitä se kunnolla istuminen on lapselle? No, Wagnerhan istuu kunnolla keskimmäisessä kuvassa. Sitten tulee ohjeistus tuolilla. Kolmannessa kuvassa istutaan hienosti tuolella. Negatiivinen palaute, negatiivinen palaute, negatiivinen palaute. Yhdestä asiasta. Kun samaan aikaan me oltaisiin voitu kertoa kerralla, mitä me halutaan, että se lapsi tekee. Ja se kunnolla istuminen, sehän ei niinku, se on abstrakti asia, niin se ei kaikille kerro mitään. Tämä on tietenkin aivan ääriesimerkki. Mutta ideana se, kerro mitä sä haluat sen lapsen tekevän. Toinen on ihan ihmeessä, että kun ei mikään kelpaa, vaikka kuinka parhaansa tässä tekee. No sitten vaihtoehtojen karsiminen.
Nepsypuolen lapsilla monet jumittuu asioihin, ja se varsinkin silloin, jos on liian vapaat ohjeet, liian paljon vaihtoehtoja, että saat tehdä sitä tai tätä tai tota tai tätä, niin silloin he ei pääse niin kuin, he ei saa valittua, että mitä tässä tehdään. He ei pääse alkuun niin siinä tekemisessä. Eli aikuisen pitää tehdä tämmöinen esivalinta. Antaa esimerkiksi kaksi vaihtoehtoa. Näillä tavaroilla tai näillä tavaroilla leikit tai teet tehtäviä. Ja lapsi valitsee niistä. Ja seuraavalla kerralla sitten voi olla eri vaihtoehdot. Ja tämä selkeästi tukee sen henkilön toiminnanohjausta, että hän pääsisi alkuun siinä asiassa myös. Eli se on hyvin tärkeää. Jos on liikaa vaihtoehtoja, niin lapsi jumittuu ja ikään kuin jäätyy, ettei saa aloitettua mitään. Ja sitten tulee se epäonnistumisen kokemus, kun muut tekee jo ja itse ei pääse niin kuin alkuun siinä asiassa. Eli tämä on niin kuin todella tärkeää monissa tilanteissa. Ja sitten se toiminnanohjaus laajemminkin. Oman toiminnan suunnittelu, jos on monivaiheinen toiminta. Sen toiminnan aloittaminen, välivaiheiden kautta jatkaminen seuraavaan vaiheeseen ja sitten, että se toiminta tulisi vielä valmiiksi, niin se on näille lapsille ja nuorille tosi hankalaa. Ja tämä ei liity niin kuin ikään, vaan tämä on 20-vuotiaalle monesti yhtä hankalaa kuin 5-vuotiaalle. Kyse ei ole siitä, että se henkilö ei osaisi tehdä sitä, vaan sitä, että se on vaikea aloittaa sitä toimintaa ja vaikea jatkaa. Ja sitten, jos ei saa valmiiksi niitä asioista, niin sieltä tulee se epäonnistumisen kokemus ja sitten sellainen psyykkinen merkitys sitten näistä. Eli kokee taas, että nyt ei mennyt hommat putkeen ja epäonnistui nyt sitten tämäkin. Eli lapsi tai nuori tarvitsee aikuisen tukea jokaisella oppitunnilla, esimerkiksi koulussa ja oppituntien välillä, juuri niissä koulunkäyntiin liittyvissä asioissa, siirtymiä seuraaville tunneille, pihaleikkeihin, välitunnille, oppituntien jälkeenkin, jos mennään kotimatkalle tai iltapäiväkerhoon tai minne sitten mennäänkin. Eli tämä on sitä toiminnanohjauksen tukemista. Tunnetaidot, mitkä on ollut aikaisemminkin jo esillä. Itsesäätely ja sen myötä tunteiden säätely on näille lapsille ja nuorille hankalaa. Ja monella siellä ne impulssit ohjaa hyvin vahvasti. Eli se tunnetilat vaihtelee ihan äärilaidasta toiseen. Joku katsoo mua vähän väärällä tavalla tai sanoo kaksi sanaa, ja sitten taas on ihan niin kuin hermopinnassa siinä, että no, mitä tässä nyt taas tapahtuu. Eli ne tunteet vie aika lailla näitä lapsia ja nuoria. Ja tulee näitä väärinkäsityksiä kaverin kesken ja monenlaisissa tilanteissa, ja sittenhän niitä setvitään siellä joka päivä, samat lapset ja nuoret. Eli meidän pitäisi opettaa näitä tunnetiloja ja toisten omien tuntien havaitsemista ja toisten tunteiden havaitsemista ja miten me säädellään niitä tunnetiloja, että vaikka tulee sellainen hermostuminen tai tuntuu, että no nyt mä vetäsen tota turpiin, niin että pystyy pysäyttämään sen tilanteen ja ratkaista se jollain toisella tavalla. Ja me tiedetään, että aggressiivisen käytöshäiriön takana on yleensä puutteelliset tunnetaidot. Et jotta me saadaan nämä aggressiivisetkin lapset ja nuoret niin kuin parempaan kondikseen, niin meidän pitää lähteä opettamaan tunnetaitoja. Toiset on sitten sosiaaliset taidot. Täysin opeteltavia taitoja. Ja myös aggressiivisuutta pidetään sosiaalisten taitojen vastakohtana. Eli jos lapsella tai nuorella ei ole taitoja toimia, niin hän valitsee tämmöisen helpon selviytymismallin siihen tilanteeseen, ja monesti se on aggressiivisuuden kautta. Eli sillä pääsee nopeammin maaliin kuin esimerkiksi keskustelemalla, joka on hankalampaa monelle näistä nepsypuolen asiakkaista. Ja sosiaaliset taidot tosiaan peilautuu niihin kaveritaitoihin, mitä tuossa alussakin oli yksi osa-alue. Eli on tärkeää opettaa monenlaisia toimintamalleja toisten ihmisten kanssa toimimiseen ja myös niihin vapaisiin tilanteisiin. Eli osa näistä lapsista ja nuorista kokee, että ne välituntitilanteet tai pihatilanteet tai sellaiset, että ne on liian vapaamuotoiset, että niissä on niin kuin hankala toimia. Eli sinne tarvittaisiin ehdottomasti tukea näihin sosiaalisiin taitoihin. Aisteista vähän tuossa puhuttiinkin jo. Eli on hyvin yleistä, että aistit on herkempiä kaikissa neurologispohjaisissa oireissa. Eli se on ikään kuin sellainen lisäominaisuus henkilössä. Oma poikani lastenneurologi sanoi aikanaan jo, että aistit kuuluu sitten pakettiin, että varmennus siitä, että ne voi olla paljon herkempiä kuin toisilla lapsilla. Ja ne aistit myös kuormittuu hyvin helposti, ja ne kuormittuneet aistit voi estää tekemisen tai jopa sen lapsen oppimisen. Ja se aiheuttaa sitä levottomuutta sit lapselle siinä ryhmässä tai luokkatilanteessa, missä ollaankaan. Ja näköaisti on yksi näistä, tosi valkoinen loisteputkivalo, mikä häiritsee
herkkiä silmiä, toisten lasten kosketus. Se voi olla hyvin erilaista ja pienikin kosketus tuntee lyömiseltä lapsesta ja sitten hän voi taas tunteilla reagoida ja hyvin räjähdysherkkä ja tulee niitä selviteltäviä tilanteita. Taikka sitten kuuloaistin kautta ryhmän häly voi vaikuttaa merkittävästi sen henkilön levollisuuteen tai levottomuuteen. Ja sitten olisi tärkeää myös mahdollistaa näille lapsille tämmöinen rauhallinen tila, jossa he voi rauhassa purkaa sitä aistikuormaa. Ja vaikka hetken olla yksistään siellä lukea kirjaa tai jotain muuta, että se helpottaa sitten esimerkiksi sitä loppupäivää, että he saa välillä vähän aikaa palautua siitä. No sitten vielä yleisesti tämä koulutuspolun tukeminen on tärkeää, joka pitäisi olla nyt hyvin johdonmukaista pitkäjänteistä toimintaa kaikilta meiltä ammattilaisilta. Eli järjestelmällinen tukeminen varhaiskasvatuksesta perusopetukseen, sitten alakoulusta yläkouluun, sieltä toiselle asteelle, korkea-asteelle, aikuisuuteen, työelämään, kaikkiin vaiheen. Eli meillä on hyvin monta näitä siirtymävaiheita tässä meidän koulujärjestelmässä. Ja se ongelmakohtahan on yleensä toi perusopetuksesta toiselle asteelle, että meidän järjestelmä muuttuu. Siellä on erilaiset resurssit, erilainen lainsäädäntö ja näin. Ajatellen. Ja sitten ajatellaan, että toisella asteella meidän nuoret on itseohjautuvia ja pystyvät hoitamaan omat asiansa ja ovat vastuullisia ja toimintakykyisiä ja kaikkea muuta, mitä nämä kaikki ei ole, niin sieltä tulee ongelmia. Kodin ja koulun yhteistyö on tärkeää, samat pelisäännöt ja samat tavoitteet, moniammatillinen yhteistyö ja se sektoreiden välinen yhteistyö on tärkeää, tiedonkulun varmistaminen asiantuntijalta, ammattilaiselta, toiselle kaikissa vaiheissa ja sitten miettiä, että mikä se oikeasti se tavoite on tälle lapselle tai tälle nuorelle, mikä on niinku se tärkeä juttu. Koulutuspolusta yleisestikin niin on tärkeää miettiä jokaisen tykönään, että kannustetaanko me näitä meidän lapsia ja nuoria vai dissataanko me. Halutaanko me se psyyke rikkinäiseksi vai ehjäksi, että sehän on tässä nyt valinta, että miltä puolelta me katsotaan. Huomaatko sä heikkoudet vai vahvuudet? Huomaatko sä molemmat asiat? Tavoitteena vahva itsetunto ja minäkäsitys ja ohjaaminen sitten aikanaan aikuisuuteen vahvojen osa-alueiden kautta. Että me löydettäisiin kaikilta se omat kiinnostuksen kohteet ja omat vahvat alueet ja se oma paikka maailmassa. Missä kohtaa se riski on putoamiseen? Peruskoulu kannattelee suht hyvin meillä, lapsia ja nuoria. Meillä on hyvät erityisopettajajärjestelmät, meillä on pitkä koulutus, erityisopettajat on maisteritasoisia. Mikä on niin kuin ihan eri maailmasta kuin esimerkiksi muissa maailmanmaissa. Eli meillä on niin kuin pitkä koulutus ja meillä on laaja-alaisia erityisopettajia myös koulupuolella. Ja meillä on hyvä lainsäädäntö siellä taustalla. Mutta toisella asteella tosiaan kaikki muuttuu. Erityisopettajat on heikommin koulutettu ja ammatilliseksi erityisopettajaksi vaaditaan vuoden opinnot ammattikorkeakoulussa. Siellä on itsenäisiä oppitunteja, vähemmän lähiopetusta, opetuksettomia päiviä, vähemmän erityisopettajia ja sitten oletus siitä, että se nuori on itseohjautuva. Ja kun nämä ei ole sitä, niin me tarvitaan hyvin vahvasti sinne tukea enemmän. Ja nimenomaan ne toiminnanohjauksen pulmat ja elämänhallinnan pulmat pitäisi huomata siellä toisella asteella. Eli nuori ei ole omatoiminen 16-18 vuonna. Sinne täytyisi saada hyvin vahvasti myös sit se nuorisotyö mukaan. Et toivon nyt, kun täällä on nuorisotoimen toimijoita, että te oikeasti ujutatte ne kaikki lonkeronne sinne kaikkiin toisen asteen oppilaitoksiin ja olette siellä mukana. Se on tosi tärkeää näiden nuorten kannalta. Eli opettajat ei pysty yksin eikä ohjaajat tekemään sitä. Haluatko sanoa jotain? Niin. Resursseja. Kyllä, joo. Se on niin kuin tiedostettu, mutta siis poliittisiin päätöksiinhän nämä pohjaa ja niin edelleen. Eli vahva tukiverkko jokaiselle nuorelle on se tärkein asia, mikä ehkäisee koulupudokkuutta ja syrjäytymistä. Ja siinä tukiverkossahan pitää olla läheisten ihmisten lisäksi eri alan ammattilaisia. Että yksin opettaja ei pelasta, yksin sosiaalityöntekijä ei pelasta, yksin nuorisotyöntekijä ei pelasta, vaan me tarvitaan niin kuin kaikkia näitä yhteistyöhön. Se on niin kuin ihan äärettömän tärkeää. Ja tosiaan nyt tämä kirja, mikä on siellä jossakin, niin mulla on nyt kaikki nämä osa-alueet
huomioitu tässä. Kaikki tiukat nivelvaiheet ja sinne vahvuusperustaiset tukimuodot. Miten me saadaan nämä meidän tukea tarvitsevat lapset sinne työelämään saakka? Ja sen voi tosiaan sitten myöhemminkin tilata tuosta osoitteesta. Saatte siis nämä materiaalit, niin saatte sen osoitteen siitä, niin jos kiinnostaa kotiin tai työpaikalla. Ja myös huoltajille voi vinkata, että täällä on myös vahva perheen näkökulma ammattilaisnäkökulman lisäksi. Kello on 4. Minä kiitän. Mut saa kiinni helsinki.fi-sähköpostista. Mä kirjoitan blogia mun kotisivulle ja löytyy Facebook-sivut ja Twitterit ja kaikki systeemit, jos olette kiinnostuneet tämän tyyppisistä asioista. Mikä fiilis on nyt?